Colorweek team on the road again. On se vaan niin tyhmää porukkaa, että pakko vaan täällä marraskuun lopulla joulu lähestyy, niin hänkin tämmöisessä kelissä. Niin, surffaamaan. Ehkä huomenna saattais paistaa aurinko ja kuulemma on ois semmonen 10 plus astetta ja megaa hienoa aaltoa siinä me nytten uskossa olemme. Ainakin Takala lupasi. 26.11. Syötä pikkujouluruuat, lanttulaatikkoa, kinkkua. Surffimaan pitäis lähteä. Herätys 9.30 pallan tuppuja. Rojut olis siinä. No, näyttääkö hyvältä? Kyllä se. Näin kuivana vielä näyttää. Hyvä. Flying.
Dap, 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 dap